Terve, nyt olisi CSK-aselatikon vuoro. Avataan näitä näin. Phoenix ja operaatio Breakoutti. Niitä kahta pelkästään. Juu, viis. Jamforit. Tää on hyvä joululahja. Luulis, että täällä Riston globaalit tasolla tulisi hyviä droppeja näistä keisseistä, että I hope. Eikä avataan yksi Phoenix. Phoenix jaka vai? Raha, juu. Nyt tästä tulee... Ja Volvo vie kaiken. Volvo vie kaiken. Volvo syö kaiken. Eikö se Asimov tulee? Etkä sä avannu vielä? Oo, ei mene sitä track Mäkkä 7. Ump, kompraali. Ei. Ump, mikä tuli? Korpraali. Korpraali. Oo, ihan toimiva. Se on ihan niinku tuolta toisesta päästä tota listaa, et... Hyvä aloittaa. Niin. No niin, seuraava. Uisimin äsken AK Redline. Kaks kertaa. Oi, ota AK Redline! Yes! Tuliko? Redline. Redline. Redline AK, jumalauta. Mikä kunto? Oota. Hyvin alko. Reissus on rähjäntänyt, pitää suomen kieli. Se on Battles Carreri. Ai. Se meni kolme kertaa sitten. Oota, mä käyn katso paljon se maksaa mennä. Juu, me otetaan tästä näin nyt. AK-47 Battle, vittu mä en osaa kirjoittaa. Hyvä alku. Ei huono. Sitten breakoutti. Tuli punainen keissi jouluväri. Jouluväri, no niin, tämä tästä näin. Mistä se on 3-9-1, sä saat voiton tällä hetkellä. Se on melkein 4 euroa. Voitolla on. B2000 norsunluu. Breakoutista. Ei huono. Se on nyt aika. sit varmaan huomen tulee uusi. Oota, 5. Toiset viis. Siellä meni taas joku, mä en ehti katso mikä se oli. Hitto, sä avaat niitä muuten nopeesti. MP7 urbaani uhka. Mikä suomen kieli? Mikä vittu se on? se on toi oranssi höskä toi. Tossa. Tossa eka. Niin, se on kaikki arvokkain. Risto, älä vielä vaan. Okay. Sun pitää nyt kattoo ensin, mikä tulee. Mikä keissi? Tästä breakoutti. Breakoutti tästä tulee niin... Eikö sä sano high hopes? Sä otat, että kyllä täältä tulee perhosveitsi. Hei, Statrack ei yksikin tosi muu. Full fade butterfly knife. Noniin, se tulee. Tyn. Mä avataan sit silmät kiinni. Okei. Okay. Niin. Start it. Juu. Abys tulee. Mitä tuli siihen? Mikä tuli? SSG-08 syvyys. No. Mä tiedän. Mulla se, mikä kunto? Se oli sisään ajettu. No se ei oo ihan ryökälle, se on ihan hyvä. Ei, mutta tää oli hyvä tää AK-retainen. Se onhan hieno, AK on ihan... Älä myy sitä, pidä itselläs, oli vörtti sentään. Oli ihan vörtti. Mut sit huomenna avataan 5 Phoenixia. Moikka!